on siinä. Kyllä mä voin laittaa sun noita vaaleja noita, niin... Sen kalja. No se on mun. Oho! Ville. Riitta? Tämä on Big Brother. Koska vastasit punaiseen puhelimeen, joudut päättämään heti, kuka teistä ei juo tänään yhtään alkoholia. Kerrot nimen välittömästi. Ai joo, okei. Okay. Kuka? Nyt mun pitää ätkiä päätös. Eli tehdään... Jarkko. Mitä? Sä et juo tänään yhtään mitään. Sori. Mun piti tehdä päätös. I'm sorry ihan oikeesti. Mä en... Ihan mun piti sanoa tää ihan just nytte. Että anteeksi vaan, mutta näin se kävi. No. Me itse asiassa voinut sanoa, en tiedä, mutta mä kuitenkin nyt sanon sinulle. Että syö poltella sitä tupakkaa ja syö patonkia. Mitä tää on? Supia. Sori, en mä... Siis... Meikä arvon vielä. Oota, mä olin ottamassa tämän. Kato. Siis, ei mitään, kiitos Riitta. Tää on siis... Se on ihan samaan tuli mieleen se sun jutu. Äkkiä vaan joku tästä huishais. Mulla ei ollut onneksi äkkiä, että mulla onneksi... Joo, mun sanottiin, että nyt heti. Joo. Että kiva, syöpä se tästä näitä juomia, syömiä. No tää ei ole kuitenkaan saanut vakava juttu. Ei se ole, mitä mä jotenkin arvasin. Joo, että jos tänään tykännyt käyttää tietysti. No kyllä mä tiesin, että jos noin piti niin se muut valittua. Joo, no että anteeksi vaan nyt. Jos tietysti, no, se nyt on näin, että... Minä kyllä sitä voisi olla itse. Minä ymmärrän kysyä sitä.